Julkisen talouden kohdatessa haasteita keskustelu useinkin kytkeytyy kahteen näkökulmaan. Pitäisikö toteuttaa tiukkaa talouskuria, leikata menoista, leikata palveluista, nostaa maksuja ja niin edelleen, vai pitäisikö toteuttaa elvyttävää talouspolitiikkaa, jolla pidetään talouden pyörät pyörimässä, vaikka se sitten samalla johtaa siihen, että velkaantuminen lisääntyy. Siis leikatako vaiko elvyttää? Tarkastelen tässä esityksessä lyhyesti pääargumentteja kummankin linjan puolesta ja kumpaakin vastaan. Aluksi on kuitenkin todettava muutama peruslähtökohta. Ei ole olemassa mitään varmaa reseptiä, jolla aina onnistutaan, jolla julkinen talous pelastetaan tilanteessa kuin tilanteessa. Käytännössä jokainen tilanne on ainutlaatuinen, ja kun teemme jotain ratkaisuja, liittyvät ne sitten talouskuriin ja menojen kurissa pitämiseen tai jopa leikkaamiseen tai sitten velanottoon, niin tämähän tapahtuu tilanteessa, jossa meillä ei ole varmuutta siitä, millaisia seuraukset tulevaisuudessa ovat. Voidaan toki tutkia tapahtuneita esimerkkejä siitä, mitä esimerkiksi talouskuri on saanut aikaan 90-luvun alun lama Suomessa tai Kreikassa tai vaikkapa reilu 10 vuotta sitten tuolla Baltian maiden suunnalla. Voimme historiasta katsoa esimerkkejä ja koettaa sen perusteella sitten arvioida, että missä määrin nykyinen tilanne vastaa jotain aiemmin toteutunutta ja laatia jonkinlaisia ennusteita, miten tässä saattaa käydä. Mutta vaikka poliitikot ovat usein hyvin ehdottomia siinä, vasemmalla laidalla sanotaan, että elvytetään, ei ainakaan lyhyellä aikavälillä välitetä niin kauheasti velkaantumisesta, oikealla laidalla taas toteutetaan talouskurin merkitystä ja suusäkkiä myöten ajattelua, niin todellisuudessa tämä maailma on mustavalkean sijaan lähinnä täynnä harmaa sävyjä ja päätökset olivat ne sitten millaisia tehdään epävarmassa tilanteessa ja myöskin on muistettava, että tosiasiallisesti kun tänään tehdään päätöksiä, niin vasta joskus tulevaisuudessa meillä on edes ollut tieto, on käytettävissä tieto siitä, että mikä se todellinen tilanne oli. Tämän hetken tilanteen arviokin kun on enemmän tai vähemmän epävarmoihin arvioihin perustuva, tulevaisuudesta puhumattakaan. Siis summa summarum aluksi, ei ole olemassa mitään yhtä tietä, jolla julkinen talous voidaan pelastaa, eikä yhtä tietä myöskään toki niihin syveneviin ongelmiin. Jos tarkistellaan ensinnäkin leikkauspolitiikkaa tai talouskuria, miksi sitä halutaan katsoa? Sanoo. Ensinnäkin etuna voidaan sanoa, että suorat leikkaukset ovat periaatteessa aika helppoja. Esimerkiksi vaikkapa kun 2010-luvun alussa Suomessa todettiin, että nyt lähdetään toteuttamaan leikkauspolitiikkaa, niin valtiovalta leikkasi koulutusjärjestelmän rahoitusta, jolloin saatiin sellainen selkeä euromääräinen säästö, jonka sitten paikallistasolla ammattikoulutuksen, lukiokoulutuksen järjestäjät sitten toteuttivat käytännössä, mitä se sitten tarkoittikaan. Eli leikkauspolitiikka on periaatteessa tietyllä tavalla helppoa. Otetaan sitä rahaa sieltä tai lakkautetaan toimintoja ja sitten saadaan jonkinmoinen nimellinen säästö aikaan. Toisaalta sitten käytännössä sitten nämä ovat hyvin poliittisesti vaikeita. Tällaisia, niin kuin voisi sanoa, että jotkut ovat jopa poliittisesti mahdottomia. Eli esimerkiksi vaikkapa Suomen kaltaisessa hyvinvointivaltiossa todettaisiin, että me tarvitaan niin kuin isoja säästöjä ja päätös on, että nyt leikataan sille, missä sitä rahaa on. Niin periaatteessahan olisi ikään kuin helppoa, että leikataan määräprosentilla julkisen sektorin työntekijöiden palkkoja, leikataan määräprosentilla maksussa olevia eläkkeitä. Mutta jo poliitikko, joka ryhtyisi ajamaan sitten vaikkapa tällä hetkellä eläkkeellä olevien eläke-etuuksien alentamista, kohtasi valtavaa vastustusta ja se olisi poliittinen itsemurha, vaikka paperilla näyttäisikin helpolle, että eläkejärjestelmän tasapainottaminen vaatii tämän ja tämän verran tiristyksiä. Tai jos päätettäisiin, että julkisen sektorin työvoimakustannuksia on, työvoimamenot ovat liian suuret, leikataan palkkoja. No, näin tästä seurasi sitten ammattiyhdistysten masinoimat lakot ja muuta vastaavaa. Käytännössä esimerkiksi nämä palkkaleikkaukset toteutetaankin tai työvoimakulujen leikkaukset toteutetaan epäsuorasti. Eli leikataan vaikkapa nyt koulutuksen valtionosuuksia, mitä toisen asteen oppilaitokset saavat, niin valtionosuuksien aleneminen
johtaa sitten jossakin määrin ainakin niihin irtisanomisiin, jolloin ne työvoimakustannukset alenevat. Yksittäinen työntekijä, joka saa paikkansa pitää, hänen tulonsa eivät alene tällaisessa järjestelyssä, mutta puolestaan nämä, jotka menettävät työnsä, niin he menettävät työnsä. Toisaalta sitten nämä leikkauspolitiikan keskeinen ongelma on myöskin se, että niillä on usein tällaisia ei-toivottuja vaikutuksia. Eli on esimerkiksi arvioitu, että eurokriisin yhteydessä Kreikassa toteutettu hyvin tiukka talouskuri pahensi ja syvensi lamaa. 90-luvun alun Suomessa puolestaan, kun Suomi sukelsi lamaan syövereihin, toteutettu talouskuri nosti Suomen työttömyyden osaltaan, kun talous sakkasi voimakkaasti ja julkinen valta ei elvyttänyt, niin työttömyys nousi rajuusti. Suomessa lähes 10-kertaistu työttömyys, no ei aivan, sieltä noin 2% tietämiltä vajaa sen 20%. Eli nämä toimenpiteet voivat aiheuttaa ei-toivottuja vaikutuksia, tai niin kuin koulutusleikkaukset, jotka heijastuvat sitten koulutuksen laatuun, ja sitä kautta sitten niin esimerkiksi heikentävät kansantalouden kasvua. Toisaalta sitten on muistettava, että kun leikkauksia kannatetaan ja ajetaan, niin leikkauspolitiikalla on usein myöskin tällaisia ideologisia tavoitteita, eli tyypillisesti oikeisto, joka on Suomessa tällaisen talouskuripolitiikan kannattaja ollut, niin siellä on myöskin ajatus siitä, että tällainen laaja hyvinvointivaltio sinänsä itsessään on osa ongelmia, jolloin on hyvä, jos sitten valtion roolia taloudessa ja yhteiskunnassa tätä kautta alennetaan. Mutta leikkauspolitiikalla tosiaan voidaan, jos poliittinen tahto ja toimintakyky löytyy, niin nopeasti toteuttaa korjausliikkeitä. Jos katsotaan nyt lähihistoriaa vaikkapa tilanteesta, jossa noin leikkauspolitiikka on onnistunut, tietysti kustannuksia ja ongelmia on tullut, mutta taloudenpidon näkökulmasta niin Baltian maita tarkastelemalla sieltä löytyy esimerkiksi esimerkkejä siitä, että ei se talouskuri välttämättä syökse kansantaloutta mihinkään syvenevään taantumaan. Näin on joskus käynyt, mutta se ei ole mikään automaatti. Puolestaan sitten elvytyksessä sekin on helppoa. Otetaan velkaa, jos nyt vain satutaan olemaan sellainen valtio, joka sitten sitä velkarahaa saa, mutta suomalaisessa kontekstissa katsottuna se on helppoa. Saadaan halpaa rahaa, pidetään pyörät pyörimässä, ei tarvitse tehdä niitä ikäviä päätöksiä, että keneltä leikataan, kenelle annetaan tulevaisuudessa vähemmän. Joku muu sitten myöhemmin tulevaisuudessa maksaa ne velat. Eli elvytys on tätä kautta helppoa. Tosiaan käy sitten sillä tavalla, että rahaa jos käytetään, niin se on vähän niin kuin katetaan se illallispöytä ja jätetään sitten sotkut seuraaville. Haaste tällaisessa elvytyspolitiikassa on tosiaan se, että sillä voidaan kyllä syviäkin kuprujen yli mennä. Suomi nyt tässä koronakriisissä on tästä erittäin hyvä esimerkki. Meillähän työttömyys ei kauheasti noussut. Talouden mitattavissa oleva bruttokansantuotealentuma oli sangen vaatimaton verrattuna moneen muuhun maahan nähden, ja olemme selvinneet tästä koronakriisistä taloudellisessa mielessä aika nätisti. Kesällä 2021 työllisyys alkoi olla sitten jo koronakriisiä edeltävällä tasolla ja joillakin alueilla Suomessa jo paremmallakin. Mutta sitten mikä tässä on se haaste? No ei ole sitä kulukuria pidetty, kun tästä sitten mennään ikään kuin kohti normaalia ja sellaisiksi lihavia vuosia kohti, niin siinä tilanteessa sitten, kun NS niin sanotusti menee hyvin, niin pitäisi pystyä vyötä kiristämään ja alkaa maksella niitä velkoja pois, koska tällaisen elvytyspolitiikan perushaaste pitkällä aikavälillä, mikä sen voi johtaa sitten kestämättömän tilanteeseen, on se, että jos laihoina vuosina julkinen valta elvyttää ja velkaantuu, lihavina vuosina sitten taas, kun tilanne on niin sanotusti hyvä, ei löydykään poliittista tahtoa sitten maksella niitä velkoja pois, päästään ehkä sinne plus-miinus nollamaisemiin, mutta voi olla, että lihavatkaan vuodet eivät takaa enää plussaa, niin sittenpähän mennään sitten koko ajan kohti syvempää ja syvempää velkaantumista. Ja jossain vaiheessa, jossain tilanteessa tällainen jatkuva velkaantuminen johtaa siihen, että velkaa on lopulta liikaa. Toisaalta sitten, jos katsotaan tätä ideologista puolta, niin kyllähän tämä elvyttäminen ja talouden suhdanteiden tasoittaminen julkisella rahalla, tämä on aivan samalla tavalla ideologista toimintaa. Eli vasemmistolaisten keskuudessa kannatetaan tällaista, koska silloin se valtion rooli on vahva, valtion merkitys taloudessa ja talouden ohjailussa on vahva. Ja tätä ei nähdä sinänsä minä ongelmana, vaan päinvastoin nähdä, että valtion tehtävä on
tasata näitä suhdannevaihteluita ja pehmentää niitä kupruja ja törmäyksiä, mitä sitten ihmisille tapahtuu, kun taloustilanne heikkenee. Mutta loppujen lopuksi voidaan tosiaan todeta, että leikkauspolitiikka tai elvyttävä politiikka, molemmissa on puolensa. Molemmissa on, voisi sanoa, ne haasteet ja ongelmat, myös vahvuudet, eikä ole olemassa sellaista yhtä reseptiä, jolla esimerkiksi Suomen haasteet voidaan ratkaista. Kiitoksia mielenkiinnosta. Laittakaa kanava seurantaa.